tuonpuoleisen lyhty. Kyseessä on aavelyhdystä, joka ilmestyi Santa Cruzin kaduille kauan sitten. Se nähtiin ensimmäisen kerran 1800-luvun ensimmäisen kolmanneksen aikana ja sitä esiintyi aina 1900-luvun ensimmäisille vuosikymmenille asti. Lyhty muistutti mitä tahansa öisillä kaduilla kävelemiseen käytettyä lyhtyä, mutta se näytti liukuvan käytävien alla ihmisen korkeudella, liikkuen vaivalloisesti ja pysähtyen hetkittäin siellä täällä. Kerrotun, että kun tontulta kysyttiin lyhdystä, tämä vastasi sen olevan itkijänainen, jolla unettomuuden lisäksi oli virtsarakkotulehdus, mutta tätä emme voi vahvistaa. Lyhdyllä ei ollut määrättyä reittiä, toisinaan se nähtiin yhdellä kadulla, toisinaan toisella. Sanottiin, että se lähti Jeesus Nasaretilaisen puutarhasta ja palasi sinne aamunkoitteessa tai katosi äkillisesti johonkin nurkkaan. Lyhty ei aiheuttanut melua eikä pelkoa ympäristössään. Vaikka se säikäytti ja kauhistutti ihmisiä, sanottiin, että vain hyvät ja oikeudenmukaiset ihmiset saattoivat kohdata sen ilman kielteisiä seurauksia. Kerrotun, että kerran lyhty ilmestyi itävaltalaiselle papille ja 9 kuukautta myöhemmin yöllä nähtiin lyhty ja pieni lyhty, mutta tätäkään emme voi vahvistaa. Lyhdyn tarina levisi kaupungissa ja siitä tuli yksi paikan tunnetuimmista legendoista. Lopulta CRE astui näyttämölle, eikä lyhtyä nähty enää koskaan.